Uskon, että moni teistä on odottanut fanitapaamisvideon lähetystä. Se video on kesken editoimista, niin sillä välin minä olen siis tehnyt Robloxissa paidan. Niin, jos te haluatte ostaa sen paidan, hakekaa Martta Mummo pelaa Robloxista. Ja sitten painakaa sitä inventory-nappia. Sitten pitää vaan mennä minun inventorin paitoihin ja siinä se on. Tämä paita maksaa 7 robuksia, mutta ehkä joskus voin tehdä halvempiakin.